Tervetuloa ainutlaatuiseen kevätpäivitykseen. Tule kuuntelemaan Krista Keltasta, Antti Karppista ja Mikaela Löfruutia ja ennen kaikkea katsomaan heidän kuviaan. Krista Keltanen on suomalainen huippumainoskuvaaja, jonka kuvia näet lehdissä ja kadun varsilla, meille kaikille tutuista tuotteista. Sisustuskuvien kuvaaminen lähti omasta intohimosta, oman keltaisen talon remontin dokumentoinnista. Ja Kristan blogi on nektaria aisteen. Mikaela Löfruut on nuori muotokuvaaja, joka on loistunut suomalaisen muotokuvauksen taivaalla kirkkaana tähtenä. Vuoden muotokuvaaja vailla vertaa. Millaisia ajatuksia Mikaela on juuri nyt muotokuvasta ja tulevan kesän hääkuvauksista? Ja miten hän sen oikein teki? You did what? Gourmet ruokaa kahvinkeittimellä, suomalaista muotokuvausta mullistavaa ajattelua ja toimintaa. Kimppastudio, sähköiset tiedostot, uudet tuotteet ja muut ideat. Mitä Kuopiossa oikein tapahtuu? Antti Karppinen kertoo. Ja vastuu on silloin kuulijalla. Kevätpäivitys 8. huhtikuuta. Laitapa kalenteriisi ja saavu paikalle. Lähetä myös toivekysymyksesi tähtivieraille Facebookissa. Nähdään Tampereella!